tommosia avuksia, että mä voisin kohta tupakkia rahoittamaan. Ei mulla tuommosia. Anno, onkohan maalisko sun kaveri? Siis mä teijä saa väliin. Ei, kun se on vaan maalisko. Ja se tyttöistä väliin. Ei se, hyi. Se suu on ollut jossain. Hyi. Ei se välitä tyttöistä, se on vaan moolo. Hamostelkaa nyt vähän. Morova! Ai pemmeli. Om nom nom. Älä tapa ittees.